Hei, Timon! Tuskaa tuon tätä! Se on vielä elossa! Jii! All right. Mikäs tämä? Apua! Jellona! Ykkönen silmä! Menoks! Hei, Timon! Se on vaan pikku jellona! Katso! Niin söpöjä ihan yksin. Sä sun pitäis sen? Pumbaa, oot sä sekasi? Toihan on jellona. Nehän syö meikäläisiä. Mut se on niin pieni. Se kasvaa siitä. Jos ois meidän jengissä. Onkohan tyhmempää kuultu? Jos se ois. Hei, mä keksin. Jos se on meidän jengissä, ei kuule oma jellona lainkaan hassumpi ajatus. Eli me pidetään se! Totta kai! Kumpi meistä on järkevämpi? Sitähän minäkin. Jestas kun paataa. Häivytään ja mennään varjoon.